Mitä veikkaatte? Mahtaako onnistua? Brawlin kukistaminen. Musta tuntuu, että kyllä varmaan onnistuu. Se on varmaan ihan easy peasy. Ei mitään ongelmaa, sillä on vaan 3 Pokemoniakin. Joku 16-levunen macho, kyllä nyt semmonen aina ounataan. Mutta ehkä se on sittenkin parasta pelata varman päälle. Ettei anna mitään ilmasta hittiä. Niin vaihdan ekaksi Ninkadaan. Sitten kun tää kato ounaa Ninkadan, niin sitten niinku, you know. Tiedät kyllä, joo. Tiedät sä. Ketä ikinä tätä katsotkaan, niin ymmärrät kyllä mitä mä tarkoitan, kun mä sanon tälleen, että se vois muuten hitata ilmaiseksi tota mun Kalervaani. Ja se ei oo hyvä juttu. Nyt on parempi niinku pistää tämmönen yksi tankkipokemon väliin, mikä ottaa sen yhden hitin. Nyt sillä ei kyllä ollut yhtään mitään väliä, koska toi halusikin käyttää bulkkaappia. Niin mä käytännössä vaan annoin sille mahdollisuuden ilmaiseksi bulkata. Et tossa tilanteessa olisi ollut kumminkin parempi vaihtaa suoraan Kalervoa, mutta mä en voinut tietää sitä etukäteen, joten mä vaihdoin tolleen. Ja nyt mä otin vahingossa Pekin. Mä oon vitun tyhmä. Mä ansaitsen sen, mitä nyt tulee. Mikä on se, että Kalervo pyörtyy. Joo. Nyt mä oon kusessa. Mä en voi selviytyä. Hei hei. Tää on menetetty. Quick attack. Epätoivoisesti tässä nyt yritän saada jotain aikaan. Ei tuu onnistumaan. Ei tuu onnistumaan. Nope. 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 Joo, sinne meni. Sinne meni. Puuttepossun nimipäivä eilen vietettiin. Ja nyt on kusinen juttu. Ja nyt on entistä kusisempi juttu. Koska nyt ei ole minkäänlaista mahdollisuutta enää. Sand attack. Pari kappaletta laitetaan. Ja nyt puuttepossu sanoi hei hei. Whismur. Sä oot meidän viimeinen toivo. Uproar. Jaha. Okei, Taavi. Taavi, sä oot meidän viimeinen toivo. Sun on tehtävä tää. Me kaikki uskotaan suhu. Käytä teleport! Jaa. Sä sait toisen mahdollisuuden, Taavi! Käytä teleport! Voi vittu. Ei onnannu. Ei se mitään, ei se mitään. Yritetään uudestaan. Hakataan päätä seinään niin kauan, kunnes siihen seinään tulee reikä. Dylrybim. No niin. Brawly, let's brawl some more, shall we? Go, Taavi! Pokemon. Ja nyt vaihdetaan suoraan Kalervoa. Sit jos se balkappaa uudestaan, niin sit saadaan ilmanen hitti siihen. Hell yeah. Ja nyt se tietysti käyttää Karatsupi. Voi vittu. Nyt oikeesti hei. Tää on jo perseestä. Noi. Tähänkö tää nyt sit jäi? Mitä tästä kohdasta ei pääse eteenpäin? Pitää mennä johonkin helvetin luolaa grindaamaan. Tää ei oo todellista. Mikä yllätys? Superpotion. Kukapa olisi arvannut? Au. No, sain mä sen keltaiselle. Edes. Sit kokeillaan puuttepossu. Go for it. Sand attack. Ja ei vai. Okei, ei sitten.
kokeillaan Ninkadaa. Ehkä. Maybe. Harden. Possible. Oi, not very effective. Tästä voi oikeasti tulla jotain. Ninkada, matchupin tappaja. Tyn tyn tyy. Tyn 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 tyy. Leech life. Okei, nyt tais homma kyllä kuusta. Nyt tais homma kuusta huolella. Ai saatana. Joo. Eli Vismur. Uproar. Eipä sillä sinänsä ole väliä, että minkä isku mä valitsen, koska sieltä tulee karatesuppäin naamaan. Ja naps! Kalervo, level 18. Nyt kun ollaan saatu grindattua kaksi kokonaista leveliä, niin voidaan kokeilla, että josko nyt pään lyöminen seinään tuottaisi tuloksia. Edes jonkun sorttissa lommoa. Vaikkei sitten reikää tekiskään, mistä pääsis läpi. Niin edes lommon. Ja lommolla mä nyt siis tarkoitan sitä, että edes sen vitun matchupin sai salas. Okei, let's go, let's go, let's go, let's go. Nyt kyllä lähtee, nyt lähtee, nyt lähtee. Ai niin, mä unohdin laittaa taavin ekaksi. Vittu, nyt se ei saa expaa. No, kyllä mä nyt saan tämän matchupin alas. Obviously. Kun mun ei tarvii miettiä mistään millekään muulle Pokemonille expan hankkimisesta. Tarkoituksena vähän oli saada taaville expaa tästä hommasta. No, sainpahan tuossa burnattua kätevästi sen superpotianin. Kiitos. Ja nyt mä oon ainakin varmistanut, että mä sain jotain aikaa. Nyt mä voin sit vaihtaa taaviin. Saada sille vähän expaa. Kyllä taavi varmaan pääsee levelille 15 tässä. Et ei mun silleen tarvii huolestua. Tightening its focus. Mitäs se meinaa? Aha. Okei. Okay. Mitä? Just! Mikä vittu toinen oli? Ilmeisesti Focus Punch on aika OP-isku. Ei saatana, se tekee sen taas. Nyt mä ymmärrän. Toi niinku, jos mä osun siihen, niin sit se ei tee mitään. Mut sit jos mä en tee sille mitään ja estä sitä niinku keskittymästä, niin sit se tekee ihan vitusti lämää. Okei. Okay. I understand. Ihan jees sinänsä. Se antaa mulle niinku käytännössä ilmaisia hittejä koko ajan. Niinku ei tää mua yhtään haittaa. Kyllä tää tästä. No niin. Tightening its focus. Sinne meni meditite. Ja nyt. Pelätty vastustaja. Makuhita. Tum, tum, tum. Tää tehdään muuten viimeisen päälle. Tää tehdään niin viimeisen päälle. Me vaihdetaan nyt Vismuriin. Koska Vismur toimii sit lihakilpeänä. Toi kumminkin heittää jonkun tommosen isku ja sit niinku lähtee henkiä näin edespäin. Sitten me vaihdetaan Puttepossuun ja toivotaan, että toi joko ei hyökkää mitenkään offensiivisesti, tai sit että se ei oo one shot. Tai että Puttepossulla on isompi speed, miten vaan, että tolle saadaan sen akkurasy alaspäin. Tää tehdään nyt niin taktisesti kuin voi.
Okei. Mut se sai yhdessä sändätäkin käytetty. Se on nyt niinku pääasia. Nyt vaihdetaan Väinöön. Ja toivottavasti Väinö pystyy ounaamaan ton. Bulk up. Tää niin ei lupaa hyvää. Saatana. Au. Critical. Oikeesti. Niinku ei vaivaudu edes antamaan mulle mahdollisuutta. Ai niin, joo, nyt mä misklikkasin, kun mun oli tarkoitus tehdä harden. No, eipä silleen, että sekä olis mua pelastanut. No. Tälläkään kertaa emme siis päässeet seinästä läpi, mutta nyt me saatiin siihen lommo. Tää on hyvä alku. Nyt on tullut aika ounata se, niin sanotusti.